Elettyään kauan syrjäisellä planeetallaan Valorialla pakotetaan Questar ja hänen kansansa sotaan. Heidän voimakristallinsa on repinyt aukon aikaan ja lähettää heidät takaisin esihistorialliselle aikakaudelle. He eivät tiedä, että Krulos suunnittelee hirmuisine joukkoineen varastaa heiltä voimakristallin. Tulkaa mukaan seikkailemaan esihistorialliseen aikaan. Sinne teidät kiidättää Dino Riders, Dino Ratsastajat. Lennät hienosti, kaveri! Lennät jo kuin aika poika! Näytetäänpäs niille uusi temppumme. Nyt Immelmanni! Ja nyt vaakakierteitä! Olet vähintään yhtä hyvä kuin omat avaruusaluksemme. Huomasitteko siellä alhaalla? Kyllä huomasimme, Youngstar. Voi tuo olisi mukavaa! Tosi mahtavaa! Älä ota pahaksesi! Youngstar on ihan uskomaton! No, katso sitten tätä poika! Oikein tarkka! Selkälento! Katso Tserina ilman käsiä! Hienoa, Youngstar! Vau, tosi hieno voi! Ja uhkarohkeaa! Kuulepa, emme ole vielä lopettaneet noiden uusien lentosatuloiden turvakokeita! Älä ole lainkaan huolissas, Aero! Minä voin lennällä näin ylös alas vaikka koko päivän! Youngstar! Älä pelästy! Pelastan sinut! Katsopas tarkkaan, Youngstar! Näytän sinulle, miten lennetään! Uskomatonta, hei Youngstar! Hän pelasti henkesi! Hän on paras, eiks totta? Mitä tuo nyt on? Osan sama kuin hänkin! Kuulin sanasi, Youngstar! Kuulepas, kun annan sinulle muutaman lentotunnin, niin näet, miten lennän! Oho! Hei! Mitä? Onko se yhtä suuri maastakatsoin kuin täältä? Joo! Se on suurin lentolisko, mitä olen koskaan nähnyt! Olkaa, tämä on paras kaappaus aikoihin! Mitä kuunailette senkin tollot? Laittakaa nyt se aivolaatikko sen päähän! Tästä hirmuliskasta Krulos pitää, ja Youngstarista tulee muhennosta. Tervetuloa Dino-ratsastajien lentokouluun. Ja pian meidän tehokkaat lentovoimamme ovat paras turvamme. Musta on tyhmä, että mun on kuunneltava tuollaista typerää roskaa taas. Antakaa mulle vain kunnon dinosaurus, niin näytän taivaan merkit noille idioottiruloneille. Linnut voitte pitää kotieläiminänne. Emme me tee sinusta pilottia, Gunnar, mutta meidän täällä saamamme tieto lentotekniikasta saattaa joskus jopa hyödyttää meitäkin. Gunnar, autatko minua hieman tässä esittelyssä? Kyllä, kyllä, kyllä. No, niin. Ohjaajan tuolista ei tarvitse pelätä putoavansa. Jos lentää ylös alas ilmassa, niin silloin kai voi... Minä teen silmukoita paremmin kuin sinä. No kukas se tänään sitten putosikaan? Aero, Youngstar, minä luulen, että olisi viisaampi kuunnella neutreenoa kuin rupaatella koko ajan keskenään. Nuo molemmat laseraseet, jotka ovat lentoliskon siivissä, on yhdistetty liskojen toimintayksiköihin. Ja niillä voi osallistua taisteluun ja on helppo myös siitä irrottautua. Loistava yhdistelmä. Joo, olet tehnyt oikein hyvää työtä. Joo. Nyt kun nämä lentävät pedot ovat hallussani, voin tuhota dinoratsastajat lopullisesti. Minä olen lopullisesti kyllästyä noihin typeriin dinoratsastajiin. Olen kehittänyt harvinaisen suunnitelman, suuri Krulos. Katsokahan piiritys monelta tahoilta, se on dinoratsastajat polvilleen. Ei, en minä halua, että dinoratsastajat polvistuvat. Haluan, että he tuhoutuvat. Ja siksi minun täytyy hyökätä niiden kimppuun ilmasta.
Ilman hyökkäyksen me kai tarvitsemme... Teidän suuruutenne, minulla on ilo ilmoittaa, että olen asettanut aivolaatikon planeettamme suurimman dinosauruksen päähän. Nyt sillä on mittaamattomat voimavarat. Sehän on suuremmoista. Katsos nyt, Ratp. Vasarapä antaa vastauksen ja kyselle turhia. Sinulla on vielä paljon opittavaa vasarapäästä, Ratp. Oletteko aseistanut hirmuliskani? Sitä aseistetaan juuri parhaillaan, suuri Krulos. Mutta minulla on muitakin uutisia. Mieheni ovat tutkineet planeetan ja vangineet kaikki esihistorialliset lentoliskot. Vasarapä, valmista joukkosi esittäytymään minulle. Haluan nähdä, mitä uudet ilmavoimani voivat tehdä. Tulee tapahtumaan suuri Krulos. Tulee tapahtumaan suuri Krulos. Hyvin innostava esittely, vasarapä! Hyvin innostava! Pitäkää vasarapäätä silmällä ja tiedotakaa minulle kaikesta! En anna tuon lyijypään pitää itseäni Kruloksen silmissä narrina! Nyt olen tehnyt päätökseni, illalla hyökkäämme dinoratsastajien kipun ilmasta! Valmistautukaa taisteluun! Ja ennen aamua dinoratsastajat on tuhottu planeetalta! Mitä kuuluu, poika? Hei hei! Kohta lähden lentoon ja lähden poimimaan hedelmiä. Pitää saada vähän vaihtelua. Ylös, Terri. Hienoa, olet poiminut paljon hedelmiä. Me lähdemme harjoittelemaan maaliinammuntaa. Tuletko mukaan, Serina? Odotan vähän, Youngstar. Sinun piti auttaa meitä tervakuopilla tänään. Hullua. Ehkä huomenna. On paljon tärkeämpää harjoitella lullakseni ammuntaa. Olet väärässä, Youngstar. Tervakuoppa ansamme leirin ulkopuolella ovat tärkeä puolustuskeino. Tule, meidän täytyy viimeistellä työmme. No hyvä on sitten. Ammutaan maaliin myöhemmin. Nyt lähdetään niille pahuksen tervalätäköille. Juhu! Juhu! Olisipa meillä onnea, että törmäisimme rulon roistoon. Hyvää metsästysonnea, Youngstar. Kiitos. Kiitos paljon. Mikä nyt on? Missä Youngstar on? Hänen piti olla täällä. Nousee varmaan ylöspäin suuntautuvissa ilmavirtauksissa. Vaikka kuinka korkealle. Kyllä hän tulee. Hyvä on. Nyt töihin. Nyt otamme korit ja täytämme ne tervalla. Kuinka pahuksessa minä saan tämän irti? No! Taidanpa käyttää tätä vehjettä. Kas noin! No niin, kaveri. Nyt sitä mentiin taas. Anna mennä! Noin sitä pitää. Rauhallisesti vaan. Tuli yksi lasti lisää. Joo, hienosti tehty, Serina. Jos Krulos yrittää taas tehdä jotain tyhmyyksiä, niin kyllä hän hämmästyy, kun hän tömähtää näihin tervakuoppiin. Nyt ei saa tapahtua mitään töppäilyä hyökkäyksessä. Meidän täytyy pitää huolta siitä, että vasarapään lentoarmada vaikuttaa tehottomalta. Krulos tulee huomaamaan, että minä olen hänen ylivoimaisen aseensa. Sitten kun minä olen tuhonnut Youngstarin, suuremmoinen voimakristalli on minun! Vielä lasti tervaa ja tämä on valmis.
Täältä tulee, Gunnar! Tulit oikeaan aikaan, Youngstar! Missä olet ollut, Youngstar? Olemme olleet levottomia. Noin hyvän lenteen kuin sinä olisi pitänyt tehdä aikaisemmin jo. Oi, katsokaapa! Kuinka lennän! Katsokaa nyt! Me tiputamme tämän tervalastin suoraan maaliin! Youngstar, älä! Voi ei! Varokaa alhaalla! Nani, kaveri. Voi ei! Hienosti tehty, Youngstar! Kyllä sinä tuon homman osaat! Nyt mentiin, kaveri. Tällaista meidän ei tarvitse sietää. Kaikki valmista, Torikolov! Voittoa Timartan dinoratasta istää! Hienoa! Minä johdan maavoimia itse ja vatsarapää komentaa ilmavoimia! Ja sinä olet vain hänen apulaisensa, Rasp! Kuten tahdot, Torikolov! Juuri niin, se on minun tahtoni! Aloitat välittömästi! Ja sehän minun tahtoni, että sinä putoat ton lihavuoren selästä! Jos joku tänään epäonnistuu, käärme aivoni, niin olet sinä. Sepäs nähdään, sepäs nähdään! Jehuu! Olisipa hienoa nähdä Aeron tekevän tämän saman tempun. Hei kuule, nyt otetaan hiukan matala lentoa tuolla alhaalla kanjonissa, vai mitä? Eteenpäin! Nyt me tuhoamme dinoratsastajat lopullisesti! Odotappas nyt, kaveri. Näyttää siltä, kuin Krulos olisi taas hyökkäämässä. On parasta varoittaa muita! Dinoratsastaja! Apalas! Tuhoa! Se tulee olemaan minun suuri iloni, suuri Krulos. Vihdoinkin, Youngstar. Tällä kerralla sinä et pääse minulta karkuun. Se on vasarapää. Minä arvasin sen. Mennään kiertotietä. Luuletko, että pääset minua jonnekin pakoon, Youngstar? Luuletko, että pakoilen sinua? Hei, ota kiinni, jos saat! Vasarapää pitäisi katsoa vähän, minne se lentelee. Mutta nyt täytyy lähteä takaisin leiriin ennen kuin Krulos tulee. Hyvästi, dinoratsastaja, ikuisesti! Luulet, että uskaltaa? Serinä ei ehkä uskalla lentää. Niinkö tuo vaikuttaa haasteelta, Aero? Saat tulkita kuten tahdot. No hyvä on, sitten lähdetään. Serinä, ole varovainen. Älä ole levoton, isoisä, minä selviydyn. Taidat aavistaa, että jotain tapahtuu. Ei varmaankaan, Questar. Tämä on vain sitä vanhan miehen varovaisuutta. No toivotaan, että ei, ystävä. Mutta sinun aavistuksesi käyvät yleensä toteen. Missä minä olen? Toivottavasti tämä on painajaiskunta. Onpa yksi keino selvitä tästä. Lähtää pakoon, kaveri. Ratsastajien leiri on tuolla edessä meihin! Hyökätkää! Haha, jep! Näin lennetään! Olet luonnon lahjakkuus, Serina! Lennät kuin olisit itsekin lintu! Niin olenkin. Katsokaa, ruloneita!
Vestaara. Dinoratsastajat, rullanit hyökkää! Miehittäkää taisteluasemaa! Mennään nyt! No, nyt saavat, että muistavat! Gunnar, sinuakin kutsuttiin. Näin on. Joo. Mikä tuo ääni on? Ahaa! Kruulos hyökkääkin ilmasta! Yrittää kimppuni enää! Hienosti lennetty, noin maataistelumieheltä. Tämä on vasta alkoa! Tuo oli hienosti lennetty ja ammuttu. Isoisä, niitä on aivan liian paljon. Älä ajattele niiden lukumäärää, poika. Keskity. Käytä sisäistä voimaasi. Selvisin, selviydyin. Kiitos sinulle, isoisä. Sinun on luotettava vain itseesi. Laskeudu, suuri lintu. Apua! Tuo hullu jaksaa aina vaan. Pidä nyt kiinni, poika. Näyttele kuolevaa, suuri lintu. Taas yksi dinoratsastaja sai kuononsa. Täällä olet turvassa, poika. Niin on. Ja lintunekin. Kiitos. Suuri voitto pian! Minä tunnen se makeuden kielelläni, ja se on vielä makeampi kuin tuhat festarin tuhatkaan! Kronos, minä taitankin tehdä sinulle nyt vähän jekkua. Lennä tervahautojen yli nyt. Kronos, älä pakene viidakon raukka! Tule esiin ja taistele! Raukkaa, kuinka uskallat nimittää minua sillä tavalla? Sitä saat katua niin kauan kuin elän! Käykää niiden kimpun idiootit! Eteenpäin, minä näin jo hävitä tätä taistelua! Kronos ei opi ikinä mitään! Liikkeelle siitä! Kuinka ne taattelevat kätkyjä sitruusi Krulaa? Kappaa sinä voimayksikköä, ilman sitä minä en täältä palaa! En tee niin mielelläni, suuri Krulaa! Varo sinä, Questar, sillä minä tulen tämän sinulle kostamaan! Eteenpäin loikkia sekin läskipyrstö, nopeammin! Questar. Voimayksikkö on vaarassa. Kiitos, ymmärretty. Ja nyt saa vasarapaa nähdä, kuka voittaa Krulosin suosia. Minä otan tuon hallin. Se on nyt minulle. Se kuuluu kyllä minulle. Nyt se on minun, vihdoinkin kristalli on minun. Mieluummin kuolen, kun annan sinun viedä tuo voimayksikön! Valmistaudu kuolemaasi, Questar! Eihän noin saa tehdä senkin räpyttelijää! Sinäkin kuolet! Sinun typerät aseesi eivät tehoa minun jättilintuuni! Youngstar! Mitä kuuluu, vanha varis? Tällä kerralla minä tuhoan sinut, enkä epäonnistu. Malta, Youngstar. Lopetan sinut nyt nopeasti ja tuskattomasti. Vain yhdessä me voimme voittaa vasarapään ja hänen liskonsa. Mentiin! Ah!
sinä pahuksen idiootti! Sinä menetit voitat kristallin! Ja kenen syytä se oli? Klunostaa kyllä kuulat sinun epäonnistumisestasi! Et ole vielä voittanut Questar, sillä minä tulen vielä takaisin! Se oli hieno lento, Youngstar! Ei sinunkaan ollut hullumpi, Aaro! Gunnar, tule meille koelentäjäksi! Tarvitsemme sinua! No. Kiitos tarjouksesta, mutta pysy mieluummin maan pinnalla. Ja antaa noiden lentoliskojen huolehtia lentämisestä. No niin, rauhallisesti, rauhallisesti nyt, pienet ystäväiseni. Vain muutama metri enää, niin muurit ovat paikoillaan. Hei, Questar! Odota, autan! Poika, ei! Kaikki kunnossa! Veli vähän liian lujaa vai? Sinun on mentävä tuonne pohjoiseen toimintakohteeseen, missä muut ovat. Gunnar hommailee siellä torosaurusten kanssa ja hän tarvitsee varmasti sinun apuasi siellä. Hyvä on, lähden sinne heti! Gunnar, Questar käski tulla hommiin. Sopiiko? Joo, hyvä on. Taak tarvitsee jonkun. Hei. Hienoa, kiitos. Voin näyttää niille, mitä osaan. Poikaseni, luuletko, että osaat yksin kaiken yhteistyön voimaa? No niin, kuunnelkaapas kaikki. Nämä torosaurukset ovat kokonaan panssaroidut. Voitte niillä toimia aivan missä tahansa taistelussa. Nyt voitte myös kokeilla niitä vapaasti, niin että osaatte käyttää niitä. Harjoitus 1. Nova, Boulder, te aloitatte. Taak ja Poika, te otatte johdon käsin. Valitkaa omat maalinne. Oikein hyvä! Ja nyt laaserit! Hyvin tehty. Olette olleet tarkkaavaisia. Hyvä on. Nyt on Taakin ja pojan vuoro. No niin, poika. Sauva on vasemmalla. Selvä on, Taak. Minä osaan jo. Valitkaa omat kohteenne. Sehän meni hienosti. No niin, ja nyt kokeillaan raskasta aseistusta. No niin, poika. Poistitko varmistimet? Sen minä unohdin, voi. Meidän täytyy työskennellä yhdessä. Se on harjoituksen tarkoitus. No niin, harjoitus 2. Kenttäharjoitus. Te 3 yhtä vastaan, ja se 1 olen minä. Katsotaan, onko teistä tarpeeksi ruutia ja voimaa. Osun tuohon. Antaa mennä! Wow. Mitä nyt? Mitä oikein tapahtui? Ei noin saa törmäillä yksin. Meidän täytyy tehdä poika yhteistyötä. Mutta se melkein onnistui. Kaikki meni hienosti. Ja nyt uusi harjoitus. Minulla on parempi ajatus, sinun ratsastaja. Teidänpä se harjoituksena totta. Minun tuli kerran topsini torosaurukseni vastaan. Mutta annan teille mahdollisuuden. Saatte hyökätä ensin.
Vestar, hätätilanne. Meitä vastaan hyökätään. Tarvitsemme välittömästi vahvistusta. Hyvä on. Mehän tulemme, Gunnar. Pidättele niitä vähän aikaa. Meidän täytyy aseistautua. Huomio, huomio. Rulonit hyökkäävät. Aseistautukaa. Gunnar, yritä torjua ne. Tulemme sinne hetken kuluttua. Niinhän juuri me aiomme tehdäkin. Muistakaa, mitä olen teille opettanut. Ei, ei, mun laatikko puuttuu siihen! Otetaanpa muutama sotavanki, nino ratsastajat. Minä en ota koskaan vankeja, vasarapää. Nyt minulla on tilaisuus näyttää, mitä osaan. Käänny vasemmalle. Poika! Tein jonkun virheen! En löydä laasereitani! Rauhallisesti, poika, tulen apuun! Sinä pidättelet niitä ja minä köytän ne. Noin tehdään hommat! Ja noin voitetaan! Taistelumme on vasta alkanut! Ja se on kamppailu sinun ja minun välillä! Olen valmis kohtamaan esisäsi, Nino Ratsastaja! Sinun torosaurukseni saa kamppailla minun Tyrannosaurus Rexini kanssa! Saatte nähdä, kelvottomat taistelijat! Miten Krulos murskaa Nino-ratsastajan? Huomaatko nyt, Nino-ratsastaja? Sinulla ei ole mitään mahdollisuuksia! Antakaa minulle tulitukea! Ampukaa kaikki! Ja nyt on, kun en saa toimia laasereita! Joka uhmaa Krulosia, uhmaa koko avaruuden valloittajaa! Ja se, joka uhmaa yhtä dinoratsastajaa, uhmaa kaikkia dinoratsastajia! Sinun minä voin aina luottaa, Gunnar. Hienosti tehty. Mikään ei ole mukavampaa kuin kamppailla Rulonien kanssa. Kiitoksia, kun tulit mukaan! Vetäydy, poika! Tulittekin aivan viime hetkellä. Oppilaisi näyttävät oppivan pian. Kuulkaa, teitte erittäin hyvää työtä kaikki. Totta kai, kaikki onnistuivat paitsi minä. Olisin varmasti voittanut sen Krulosin, jos laaserini olisi toiminut. No, dinotaistelijat, takaisin leiriin. Takaisin leiriin!
että minusta tulisi iso sankari joskus. Täytyy itse huolehtia hommistani. Tulepas kaveri, niin näytetään niille, että olemme yhtä hyviä kuin muutkin dinoratsastajat. Jälleen kerran ovat alamaiseni pettäneet minuun. Mistä hän oikein puhuu? En minä tiedä. Kuka hän on? En puhu yhdestä petturista. Minä kyllä tiedän, miten sellaista käsitellään. Mä oon paljon pahempaa. Minut ovat pettäneet kaikki kivyttävät alamaiseni. Tässä minä olen kaikkien aikojen suurin taistelija, jonka ympärillä on maailmankaikkeuden suurimmat taulapäät. Mutta suuri johtaja onnistuu vaikeuksista huolimatta. Ja teidän kyvyttömyyten estämättä minä tulen tuhoamaan dinoratsastajat. Minun täytyy odottaa sellaista hetkeä, jolloin he ovat heikoimmillaan. Ja silloin minä murskaan heidät viimeisen kerran lopulta. Menkää asemiin kaikki, odottakaa ohjeitani. Ja tällä kertaa te ette petä minua. Onkohan muuten kukaan nähnyt poikaa? En ole nähnyt, mutta eikö hän ole täällä jossain? En ymmärrä. Olen etsinyt kaikkialta jo. Pahus! Minä en vastaa niille. Ja minä en pala takaisin ennen kuin olen suuri sankari. Täytyy tehdä nyt jotain aivan yksin. Outoa. Tunnen pojan läsnäolon, mutta en saa vastausta. Onko jotain tapahtunut? Kaikille joukoille, olkaa valmiit etsintöihin. Dinoratsastaja poika muuttuu. Minä olen valmis lähtemään milloin tahansa. Gunnar ja minä otamme torosauruksemme. Mahtava Krull on sinun suuri hetkesi on koittanut. Dinoratsastajan leiri on vain puoliksi miehitetty. Tämä kerran tämä onnistuu. Voitto minun! Valmistautukaa heti! Mitä tuo on? Nyt voi vihdoinkin tehdä jotain. Ei hätää, kaverit. Minä autan heti. Täysosuma! Pahus, kävipä hassusti. Nyt on parasta kutsua apua. Hyvä on. Tulen apuun, poika. Taak ja minä tulemme sinne. Olemme löytäneet pojani hänen kunnossa. Gunnar ja minä lähdemme pelastamaan häntä. Hienoa. Hyvin tehty, Taak. Tuo hänet kotiin. Kaikki joukot, palatkaa kotiin. Hei, poika. Olemme etsineet sinua joka paikasta. Mikä on? Hei, siellä on torosauruslauma, joka on vuorenpenkereellä vankina. Minä yritin auttaa. Yritetään yhdessä. Vau, hienoa! Mutta mikä tuon on? Se on poika naaras. On hyvin hädissä. Katsoppa tuonne. Pentu voi syöksyä jyrkänteeltä. Älä ole hädissäsi. Me haemme sinut emosi luokse. Hyvin tehty, Tag. Tämä taitaa olla sinun pentusi vai? Poika, tehtävä suoritettu. Tämä on kaikkien taistelujen äiti! Aloittakaa suuri hyökkäys! Mitä? No mitä avistat? Avistan... Vaaraa. Vaaraa? Pojalle vai? Ei vain pojalle, vaan meille kaikille. Krull hyökkää leiriin!
Nyt rulonit hyökkäävät. Ne näkivät tietysti retkikunnan lähtevän. Moi! Kaikki on syytäni! Kaikki tulivat hakemaan minua! Älä syytä turhaan itseäsi, poika! Me olemme nyt kaikki samassa liemessä! Nyt lähden takaisin leiriin! Minun täytyy auttaa muita! Dinoratsastajat, täyshälytys! Rulonit hyökkäävät, kun olemme eniten haavoittuvia! Kaikki dinoratsastajat, menkää dinosaurustanne luokse! Rulonit hyökkäävät! Rulonit hyökkäävät! Ehkä isompia kuin sinä, mutta me näytämme mitä osaamme. Poika, mitä tuo meteli on? Onko kaikki hyvin? Hei! Älä välitä! Minä pärjään nyt! Tuhotkaa ne kaikki! Olkaa varovaisia! Älkää vahingoittako Krulosin dinosauruksia! Se ei kyllä tule olemaan helppoa! Tuhotkaa dinoratsastaja! Perään! Te ette pärjää noilla leikkiaseilla! Onko näitä pahuksia niin vaikea pysäyttää? Youngstar, takana katso! Wow! Mester! Puolella joukollasi sinulla ei ole mitään mahdollisuuksia minua vastaan! Minun rullan armeijani on ja sinä tehnyt dinoratsastajien kohtalon! Muutaman hetken kuluttua te tulette antautumaan ja voimakristalli on vihdoin mun! Nyt taitavat rullanit voittaa! Olen voittanut, leiri on minun! Elon jääneet saavat antaa voimansa avaruusaika-energiaprojektorille! Arrata, meidän täytyy pysäyttää Krulos! Täytyy, mihin hintaan tahansa! Jos haluat voimayksikön, Krulos, sinun täytyy mennä meidän ohitsemme nyt! Selvinä teen helposti, Questar! Gunnar, Doug, katsokaa taakse! Ne tahtoo auttaa! Yritin estää! Tätä voi jo kutsua yhteistyöksi! Niitä on aivan liian paljon! Vetäytykää välittömästi! Mitä nyt? Vetäytykää takaisin niin kauan kuin voitte! Himppu vaan ja rytinällä me voitamme heidän! Ammu tarrot! Pöräydytään! Ette kohdalleet meitä viimeistä kertaa, niin on ratsastajat, tulemme takaisin! No niin, Krulos, kylläpä. Uskomme.
Tuo torosauruslauma taisteli erinomaisesti. Mutta luulakseni ne palaavat mieluummin takaisin luontoon ja niistä tulee, siviilejä! Eivät kaikki, Gunnar, katso! Noin, yritäpäs taas! Wow, jippii! No niin, poika. Miltä tuntuu olla sankari nyt? Mitä? Se torosaurusemo tuli laumoineen apuun siksi, että sinä olit avuksi. Ei en minä. Gunnar ja Tag tekivät homman. Me teimme sen yhdessä. Olimme ryhmä. Se on meille voima. Krulosilla on yksi heikkous. Hän ajatteli vain itseään. Ja seuraavan kerran, kun se Krulos tulee, lupaan, että annan sille... Tulemme me antamaan sille selkään. Hyvä.